Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Seuraavaksi vuorossa on säilytystilan ja kaappien rakentaminen. Sitä varten meillä on valmiina nyt liimapuuta sekä melamiinia. Ja ekana me ajateltiin pystyttää kaikille kaapeille pystysivut. Meillä on käytössä jämäkulmarautoja, jotka kaikki on keskenään vähän erilaisia ja eri värisiä, mutta eipä ne sit lopulta näy mihinkään. Vaatekaappien pystyseinien jälkeen me aloitetaan nyt sit keittiön yläkaapin rungon tekeminen. Ja sen pohja tulee tästä melamiinista. Me halutaan siis tämän meidän pitkittäin olevan sängyn viereen kokonaan kaappitilaa. Ja sen lisäksi tuohon keittiöön myös yläkaapit. Ja me halutaan, että ne menee niinku linjassa koko se kaappiseinä, että periaatteessa toi toinen seinusta on täynnä kokonaan kaappeja. Ja me rakennettiin ensiksi noille kaikille kaapeille noi pystyseinät ja meillä tulee tosiaan tänne sängyn puolelle 3 kaappia ja keittiöön sitten 2 yläkaappia. Nyt kun nuo kehikot on koossa, niin sen jälkeen me suunniteltiin, että monta ja mihin korkeuksiin me halutaan hyllyjä. Ja nyt me ollaan just käymässä kiinnittämään sitten niitä vielä kohilleen. Tänne sängyn vieressä oleviin vaate- ja liinavaatekaappeihin tulee yhdet hyllyt, jolloin siinä on sitten vähän isompi tila siinä alla olevassa hyllyssä ja toisessa sitten pienempi tila. Ja sitten keittiön toiseen kaappiin tulee 1 hylly ja sitten toi toinen jää auki olevaksi kaapiksi. Näiden kaappien haastavuutena on taas se, että ei oikein tiedä yhtään, että mistä ottaisi sitä mittaa. Että seinä on vino, katto on vino. Niin ei oikein tiedä, että mistä saisi niinku suoran kulman muodostettua, mutta lopulta me nyt sitten mitattiin tästä sängystä ja siihen nähden sitä suoruutta. Ja keittiössä sitten tuohon keittiötasoon nähden. Minun mielestä me onnistuttiin näiden kaappien suhteen hyvin, että tähän tuli oikein mukava linja ja kaikki näyttää silmää ainakin tosi suoralta. Ja
Me tehtiin tämmönen pystypuu noille mekanisille kytkimille. Nyt niillä ohjataan esimerkiksi vesipumppua ja valoja. Me tykättiin tästä lopputuloksesta ja että siitä tuli hienon näköinen ainakin meidän mielestä. Sitten me sijoitettiin toi meidän ainut USB-laturipaikka tänne puun loppuosaan. Että sieltä pystyy lataamaan esimerkiksi puhelinta. Jotta me saadaan kiinnitettyä toi pystypuu, niin sitä enemmän meidän pitää kiinnittää toinen väliseinän vaneri tuohon sängyn runkoon. Että sen jälkeen vasta voidaan pistää toi mekaanisen kytkimen taulu toimintakuntoon. Ja sitten meidän kiinnityksessä nopeutti se, että väliseinä oli jo valmiiksi leikattu ja maalattu. Että se päästiin niinku suoraan vain kiinnittämään tuohon sängyn runkoon. Meidän itse suunnittelemassa ja tekemässä pakun ohjaamon ja asuintilan välisessä väliseinässä on kulkuaukko ohjaamoon, johon me ollaan tehty jaksossa numero 15 myös jo toi siitä aukeutuva palanen valmiiksi. Ja me ollaan päätetty päällystää sen asuintilan puoleinen pinta liitutaulumaalilla. Me saatiin maalattua jo eka kerros siihen ja nyt me kiinnitetään se vielä paikoilleen tohon palaan. Nyt me maalataan vielä kaikki just rakennetut kaapit samaa peikehtävää maalia käyttäen. Ja myöhemmin me päästään sitten vielä lisäämään kaikkiin näihin vielä ovet kiinni ja myös jo aiemmin valmistettuun keittiön alakaapin kehikkoonkin. Ja tää kyllä silmissä taas valmistutti tätä pakua eteenpäin, että nyt näyttää taas paljon valmiimmalta ja alkaa tuntua, että vihdoin alkaa olla niin kuin kaikki rakenteet koossa ja edistymässä, että enää on sitten niin kuin just ovien laittamista ja muita semmosia lisäilyjä. Seuraavassa jaksossa suihkun teko jatkuu. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.